vai onko jotain ihan tehtäväkriittistä kesken? Ei, anna mennä. No niin, elikäs, lastaudumme alussa siihen ambulanssiajoneuvoon ja sitten jonkin sortin rekkaan ja lähdemme ajamaan vaunut kärjessä. Tätä aini osoitus ei näy tässä, eli ajetaan aloituksesta suoraan tuohon Westiin ja sitten käännytään tuosta juurikin tuolta rististä sitten tuonne etelään päin, kunnes tullaan tuonne Alamo-pisteelle. Ja sinne Alamoon perustetaan sitten se meidän sidontapaikka ja respa-alue. Ja vaunut, molemmat Bakerit tukee tuosta Baker 2-merkiltä tai siitä Alamo-merkiltä tuonne kylään päin. Katsotaan, tuleeko sinne joku hurja kontakti jo tuonne mentäessä. Ja sen jälkeen se oma jalkaväki lähtee puskemaan sitten Romeo 1 risteystä kohti. Ja siinä vaiheessa, kun se tilanne sen sallii, eli heti kun ammuttava loppuu, niin toi Baker 1 lähtee sitten koukkuun tänne West Entrylle. Ja meidän ensimmäinen homma on ottaa tuo military camp tuosta Romeo 1 West-puolelta ja North Entryn eteläpuolelta haltuun, koska siellä voi olla vihaisia saksalaisia. Niin vyörytetään se ja mennään tuosta Mike 1 kautta sisään tuohon Romeo 1. Ja Baker 1 tehtävä on sitten siellä Westissä, kunhan sinne alueelle ehtii, niin valvoa sitä tieuraa, mikä kulkee tuosta Romeo 1, Romeo 2 suunnassa, eli poikkitietä Eastistä Westiin, että siinä ei liiku vihollista, ja Baker 2 tehtävä tehdä samaa sitten tuolla pohjois-etelä suunnassa tuosta Romeo 1 pohjoiseen ja etelään. Ja pyritään sitten ajattamaan se Baker 2 lopulta siihen Romeo 1 siinä vaiheessa sitten, kun ollaan saatu tuo military camp ja se Romeo 1 alue haltuun, minkä jälkeen jalkaväki lähtee siivoon noita kortteleita ja sitten se vaunu tukee sitten tuonne noita katuja pitkin sitten aina siihen suuntaan, missä sitä vihollista näyttää tulevan. Niin siinäpä se suunnitelma yksinkertaisessa on. Siinä vaiheessa, kun kuolette, ettekä tiedä mitä tehdä, niin herät oletettavasti ottaa Alamolta, ja Alamolta lähette sitten parasta mahdollista vauhtia siirtymään tuonne Romeo 1 risteykseen. Sitten olettaen, että se risteys on sitä ennen saatu vallattua, tai näette siellä sitten omia, kun siihen suuntaan kiikaroittee. Jos asiat on mennyt ihan vituiksi, ja meidät ajetaan takaisin tuonne Alamolle, niin sitten pysyykää siellä Alamolla, että jos näyttää, että vihollinen sitä vyöryttää, niin sitten pysytään siellä. Mutta muussa tapauksessa, niin aina kun ette tiedä, mitä teette, niin tuutte tuonne Romeo 1 risteykseen, ja siellä on toivon mukaan joku johtaja sitten organisoimassa sitä hommaa. Jos minä olen kaatunut, niin se on sitten joku vaunun johtajista, joka yrittää käskyttää sitten omaan tilannekuvansa mukaan sitä jalkaväkeä sitten etenemään. Että ne vaunulla pitäisi olla ihan hyvä näkyvyys tuonne nyt kaikkiin suuntiin, mitä tuossa on, että sen puoleen se sitten toivon mukaan myös vaunun komentajilta tarvittaessa se IV:n paimentaminen onnistuu, kun niillä toivon mukaan tilannekuva säilyy siinä. Jos vihollisen vahvistuksia tai panssarijoukkoja tai muuta tänne tulee, niin tulee todennäköisesti noiden entrypisteiden kautta, eli ne on merkitty erikseen North, West, East ja East South, niin niitä pidetään sitten silmällä, ja sitä koodinimeä voi sitten käyttää, kun tarvitsee tiedottaa, että sitä tieuraa pitkin tulee vihollista, että jos sanoo sitten vaikka, että East Entryllä kolme vihollisen tiikeriä, siellä on kuitenkin kolme vihollisen tiikeriä. Kysyvää huomiota epäkohtia. Tuo maasta lähtee laskemaan tuosta Hill 92-67 korkeuspiste tuolla Nordissa. Merkkasin tullaan järkevästi tuohon karttaan väliaikaisesti, niin haluatko, että hiastetaan siinä kärkeä ja sitten vähän katajalla, että mitä sillä edessäpä näkyy, vaan jatketaanko aina suoraan tuonne. Mä kyllä luulen, että tuolla näkyy oikein hyvin sen kyllän sieltä vuorovuhta vaikuttamaan vihollista, ruvetaanko mä heti ampumaan, jos on paikka, vai onko prioriteetti, että saadaan se Alamo nyt haltuun ja perustettua sinne hommat? Se on varmaan prioriteetti, se Alamo haltuun siinä, mutta sehän menisi kätevästi silleen, että jos kärkivaunu jo spottaa, että siellä on saksalaisia meillä vastassa, niin avaa tuleen välittömästi, ja sitten toinen vaunu ajaa sitten ohi ensimmäistä vaunusta kohti sitä Alamoa, ja sitten suojaa sen JV:n saapumisen sinne Alamolle. Joo, no tähän semmoinen, että me ainakin himmattaa, kun se maasto lähtee. Anteeksi, kainnullinen hyppykuppa, niin kun se
vaanu, tai siis kun nähdään sinne alaan varmaastu, niin me otetaan vähän hittämiä, katsotaan mitä näkyy, ja jos homma on ok, niin jatketaan, ja sitten jos jotain näkyy, niin toimitaan sitten sen mukaan. Saatko? Vitosen. Saatiin. Ei muut. Jos ei kellään mitään muuta, niin lähden töihin. Näin tehdään. Muistakaa, kun tulee respa, niin valitsette oikean respa-pisteen. Eli Field Ambulance on siellä rintamalla ja tanker respa on tuolla lähtöpisteessä, niin ei kannata väärän paikkaa spawnata tai tulee. Oliko respa rajallinen määrä? Rajaton määrä. Rajaton määrä. Jaha. Let's fug. Let's fug. No niin, leipuri ajoneuvon nous. Niin, tämä on ajaja. Komentaja ajaja. Niin, se nyt odotellaan takaisin, että... Armikaa Becker 1. On jo kaikilla plugarit kesussa. Ja että mikä sun kolsa on? Rykee toista. Mikä on teidän kolsain? Me ollaan Easy ykkönen. Ampuja verkossa. Koppi. Sijainnattiin jo tähän. Ai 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 ai. Joo, kato kun meillä ei ole sitä vaunun komentajaa nyt sit ole. Kato sä liityit jo tähän. Ei ole hattu mitään, kun se laittaa niitä moreja vielä. Hyppätte vaunun, jompi ottaa kuskin ja sitten tulette perässä. Okei, mä ajatan teidän perässä. Ei saa mitään selvää tästä. Ajatan vaan tuon toisen vaunun perässä. Samin, niin varmaan 10 astetta vasemmalla ja 15 astetta oikealla koko ampumassa. No, mä saan, jos on jalkaväkkiä suoraan edes, mä saan pidetty semmosen sektorin. No. Kuuleeksä mut? Noni, hyvä. No niin, vaanu eteen mars. Kuuluuko tämä puhe mitä sinne sisällä? Vitosa. Vitosa kuuluu. No niin, hyvä. Tässä on joku. Oma jalkaväkki edes. Kun mulla ei oo koko plukari. Hei, hiljennä. Ja käänny mutkasta oikealle mars. Vanuses. Tarvii säätää vähän volyymejä. Joo, korvatulpat olis hyvä. Punainen, teidän piti ottaa tuo toinenkin auto vielä. Miksi te kaikki istutte siellä? Yksi mies ulos lavalta. Tuon kuorma-auton puikkoihin. Tehtävä tommonen 400 desibeliä lisää. Hyvä, joo. Kiitos. Mikäs muuten ne pikanappulat oli turpeen? No niin, tää klusterpukka alkaa olla oijottu, niin lähdetään liikkeelle. Hiilen rulla. Joo, sieltä se löytyy.
Onko siihen joku pikanäppäimet vai? Onko vaunut valmiita liikkumaan? Muistaakseni, odotapa pikanäppäimet. Päikäri yksi valmis. Onko Päikäri 2 olemassa? Joo, tää on kyllä ollut. Niitä puuttuu vissiin se komentaja, mutta ne vissiin seuraa teitä, niin alkakaa mennä vaan. Lähetään liikkeelle. Kopii Päikäri 1 liikkeelle. Mä tänne purtaa kai. Left control kyllä ja left control. Maanottaen mars. Ottakaa kaitsi mukaan siitä tankin vierestä. Vaunu seis. Päikäri 2, Päikäri 1, Akaatsi rykeä, kuulitko? Hetki pieni, mulla on äänet ihan miten sattuu. Joo, ilmoita kun oot valmis, niin jatketaan sitten. Saitko mä katsoa, niin left control Q ja left control E. Ja left control Q ja E. Joo. Ja Päikäri 2 varmaan tulee tilanne, niin saa äkkiä pään piimaa. Joo, vaanu eteen mars. No, tätä pystyy ajaa tätä 3D-jyvistä, että... Sitten rykeille sen verran paineet, että nyt jos menet väärästä risteyksestä, niin me hyökätään kokonaan väärään kylään sitten tällä kertaa. Että... Tähän katso, kun pätkis just, voitko tosta? Niin sanoa, että sen verran paineita, että nyt jos niinku, ajat sen risteyksen pitkäksi tai lyhyeksi, niin sitten hyökätään kokonaan eri kylään, kun pitää se. No ei pätkin oikeesti, elää nyt hiilosta. Kiitos, vaan se on tuo kartta kepsi. Eipä sä eksymä. Eläpä sano. Niin no joo. Ei mä ainakaan saa auki. Ja se näkyy, kun M-paino, se näkyy liikkuu toristikko tossa. Niin, kartalla joo. Valmistaudu kääntymään vasemmalle. Joo, sormi valmiina. Ja risteykset vasen. Olisipa komentapaikkana tommonen linna. Polttaaks sä vaan se joku tupakki? Mitä? Polttaaks sä joku tupakki? Minulla on sikari pärjää. Koittanut karistella tosta Prismaan rakosesta. Missä ne lukee näitä tämän non-smoking light? Sitten kun se AP hiihtää sitä kyläistä läpi, niin sitten sillä on savua ihan tarpeeksi. Mä oon tuolla tyhjä onteloa hyysy tuhkakuppina.
ja siitä puheella mulla on telata sisällä, että jos näkee vaunuja, niin kiekas. Joo, eli on AP. HE. Lataa AP. AP. No niin, vaunu hitaasti eteen, hitaasti eteen. Vaunu seis. Packer 1 ottaa seis kiikaroijan vähän näkyy kylää tästä suoraan. Koitti Packer 2 siihen vasemmalle puolelle, kolona ottaa tässä takana. Packer 1 ilmoittaa Alamo, näyttäisi tyhjältä kaupungin sisällä ikkunoissa yksittäistä jalkaväkkeä. Hyvin vähän havaintoja mistä vihollisista. Vaunu ettei hitaasti mars. Eli ajetaan kovan reteesti lähemmäs, jos siellä ei mitään hitaasti vaarallisempaa ole. Jes, Baker 2 liikkeelle vaan perässä mars. Vaunu tie oikealle puolelle, se puska nurin siitä ja sitten siihen seis. Baker 1 jää tähän suojasasemaan, puskekaa muut ohi Alamolle. Näin tehdään. Toistakko äskes? Baker 1 jää suojaamaan siihen. Kaikki, ota tuota omaa vaunus siihen Alamon nyt tuohon westipuolelle viereen, sillä sä näet sinne kylään päin. Me jalkautetaan samalla. Baker 2. Näkää pihalla, mulla on särkö kiikari. Kuten nyt Minni, kun vähän rauhallisempaa, niin mä katson tää turnautis vähän kasvimpäristöön. Joo. Sitten kun rupeaa tulemaan tulikomentoja, niin väluu kokiin, niin se on optiikan esitys, joo, kun mä katson kello yhteen. Okei. Okay. Ei oo vielä hätä. Joo, ei oo pelkoa, että mä pidän päätä ulkoa. Vaanu eteen mars tietä pitkin. Ja Baker 1 siirtyy muun jokun tasalle täältä. Vaanu seis, käännä oikealle 45 astetta. Vaanu eteen mars. Vaanu tiedoksi, me lähdetään avorivissä, että etenee nyt sitä militarikämppiä kohti, tukekaa. Laukkauksia. Joo, vaunu, tukee. Taas eteen. Vaanu seis. Aja hitaasti suuntaan, 240, ampuja, skanna saat. Baker 2, puske vaan meidän perässä kohti sitä tuota militarikämppiä, pystyt tukemaan. Vaanu 6, käännä runko suunta 150 tien myötäisesti.
Molemmille Bakerille tiedoksi, me mennään sisään sinne military campille nytten. Omaat siinä aidan vieressä. Vaanu eteen Mars, ajaa omaa jalkaväen tasalle. Ja laita niin, että on konekivääri, ajaa muuta tykillä nyt kun mennään tuolla. Koko. Palaako siellä omaa vai vihollisen vaunu? Joo, että omii vasemmanen oikein vihollisen vaunu. Vaunu seis. Eteenpäin vaan, sininen. Sikari. Se pois. Vaunu, käännä suuntaan 200, ajetta tuon aitanurin. Voimakkuudet maksimiin, mä en kuule teitä puolet ajasta. Vaunu eteen, Mars. Control tabi. Seis. Ei mitään, kiroille Mikolle. Ampuja, skanna suuntaan, 230. 230. Vielä vaan. Tää tohon risteykseen seis ja sitten keulla saltiin. Hyvä, pidetään tämä asema toistaiseksi. Mikä on pitkän taajuus? 5-0. Vaunu suuntaan 2-4-0. Kun ei sillä puhunut kukka. Makaa rykeä pitkä ykkö. Va, ota sen talon oikealta puolelta ja aitanuriin. Ja ennen tank trappeja se ei sitten ammu, jos kannas näin. Jos näette ampuu siitä, niin pitää käydä tuota asemaa, se on hyvä, me pystytään suojaa sua siitä. Baker 2. Viholle suoraan saat lähellä. Tuhottu. Baker 1, pääsetkö kiertää sinne omalle merkille tässä vaiheessa? Ykkönen toteuttaa, otetaan nortti irti ja lenkki sieltä. Kuitte, meillä on yksittäisiä JV-kontakteja tässä military campin vaunu, west ja south west laidalla, mutta tuota, nää näyttää enemmän, että ne on harhaillut tänne tuolta keskustasta. Jos saat sen keskustan kiinni, niin olisi kiva. Saat morkkua, niin olet valmis. Ja Bakerille tiedoksi, siinä missä se vihollisen vaunu palaa ja nousee savua, sen vieressä keltainen talo norttiin päin, niin siinä on omia. Vaunu seis, käännä suuntaan 330. Ihan nortin puolella talossa. Tietä eteenpäin Mars. Ampuja skannan west, taloryhmä. Jos näkyy liikettä mitään, niin tuli vappa. Jatka tietä southwest. Vaunu seis. Käännä southwest ja suora eteenpäin. Vaan usein skäännä south east. Jatka tietä south east hitaasti. Ampuja skäännä south tien. Jollisia ajoneuvo tohon raameen yksi risteyksen lähellä. Hyvä toiminta. Me siirretään nyt kaikki JV tohon samaan taloon. Baker 1, ilmoitatko oot omassa suojausasemassa siellä westipuolella? Ykkönen. Baker 1 nyt merkillä west entry.
sitten käänny risteyksestä vasemmalle, jatka tietä eteenpäin hitaasti, ampuja skannaa tien myötäisesti. Vaunu sees, käännä vasemmalle, käännä suoraan nord. Mennään tuolla päälle, vaunu eteen mars. Päikkäri kakkonen, vihollisen vaunu lähestyy southista, eli south entryltä päin katua pitkin vihollisen vaunu. Kakkonen sai. Tää on sees. Sitä näkö mitään. Joo, takaisin tielle vaan. Saattiin takaisin tielle. Ja sitten kun ollaan tiellä, niin käännä eastiin tien myötäisesti. Hyvä, ja sitten hitaasti, hitaasti eteen. Baker 1. Ykkönen. Siinä ajaa vissiin joku vihollisen vaunu tai tiikeri siihen Romeo 1 keskelle tai tulee sieltä saltista, niin pystytty... Onko se saksalaisia? Koitaan ihan suoraan edes tiellä. Kakkonen lamahti sen. Vihollisen tiikeri jalkautti siihen Romeo 1. Vaunu seis. Onko tos etu vasemmalla? Se on tuhottu. Kuitti, eli lamautettu se vaunu ja tuottu. Hyvä. Laitan takana, onko se omia vai vihollisia? Omia, omia. Koi. Lataa HE. Op. Ammu yksi HE tuonne risteyksiin, missä on näitä vihollisia raatoja. Nyt kuuluu south east, east suunnasta myös moottoriääntä. AP. Ura idässä kulki kohti pohjoista vihollisen vaunu. Kauimmaisen talon takaa kohti pohjoista. Saitko? Joo, sain tuolta. Pestiin. Roomio ykkösellä vihollisen Black Panzeri. Kerkes menemään ohi. Vihollisen, joo, Packer 1 saa vihollisen vaunu ajaa ohi suoraan saotti Roma 1. Me pidetään tällä hetkellä sitä ristystä kiinni. Joo, se oli joku panssarijääkärin tyylinen telotykki. Vaunu eteen mars, otetaan tuohon... No sä oot 30 metriä, että... Seis. Vasemmalla päätiestä. Mä käyn ulkona korjapsena kiikrit. Onks tuolla? No joo, omia. Joo, tien toisella puolella. Sen takia mä seison täällä näin takana. Ja mä seison sun takana. No niin, sininen, tulkaa vaan ulos, jatketaan liikettä. Sininen ulos. Meidän granaatit vihollista pusikossa. Toisesta. Ehkä se voi vittu. On järkivämpi. Joo. Baker 2. Kirkon tornissa vihollisen tarkkaampi. Skalaatti ei pääse. Laita HS. Baker 1. Vihollisen... Kirkon tornissa vihollisen tarkkaampi. Omii aika lähelle edessä nyt tällä hetkellä. Joo, ota vaanua taakse. Perut. Sitten kun HE-hommat on ajettu, niin tässä pyörii vihollista tässä jaloissa. Kuit. Up. Nyt on varmaan etäisyys. Tulta. Ei tuhoutunut. Se on se vasemman puolen ikkuna tänne päin, niin laita siitä. Taas kuuluu vihollisen moottori ääntä south, south east. No niin, nyt taas kuoli. Lataa AP. Lataa AP ja skannaa tietä. Vaunu hitaasti eteenpäin. AP. Tuossa olisi joku ontelu south north.
Vaunulle tiedoksi, me pusketaan tälle JVllä Sauttiin sinne Mike 3 alueelle. Yritetään katsoa, jos saataisiin ammuttuun kylkeen sitä vihollisen vaunua. Ja siivottuun tätä jalkaväkeä, mitä tulee vastaan. Kakkonen se. Toista, missä vihollisen vaunu on, mihin asti puskettu? Pusketaan Mike 3 pitkin etelään. Ja vihollisen vaunu jossain sinne Romeo 1 Mike 5 välillä moottorista päätellen. Ykkönen saa. Vaunu hitaasti eteen. Vihollisen vaunu tuhottu, vihollisen vaunu tuhottu. Eli siellä Romeo 1 Mike 5 välillä vihollisen vaunu tuhottu. Bagger 2, Bagger 1. Kakkonen. Oletteko missä? Me ollaan Romeo 1 pohjoiseen 100. Kuitti 1 on Romeo 1 Westiin 100. Jees, se omaa vaan kakkonen onhan tossa saamatrin päästössä tietä norttiin. Oppa, vaunut tien vasenta reunaa eteen Mars ampujas kannasta tietä pitkin. Seis. Pyytän tässä hetki. Voit määristää Romeo 1. On. Omat on nyt siellä Mike 7, Mike 5 välillä. Katsotaan nämä viimeiset talot ja lähdetään takaisinpäin keskustaa kohti. Eli omia Mike 7, Mike 5. Kuitti vaunut pitää tätä Roome 1 risteestä länsi, itä ja pohjois etelä. Kuitti, hyvää toimintaa. Toimimme hyvin. Tallinnan huolto-ukko oli joutunut kyllä antamaan kiitosta, katsoa kuinka paljon sikaria on saatu yhteen vaunuun laitettua. Oliko se sikari? Silloin kun sikari. Oi, perhana! Heti pölli yksi. Joo, voi olla sellainen kuin jenkihäkin. Hetkinen, kakkonen ottaa ehkä tulta. No nähdään varmaan, onko tuo niinku outgoing. Kakkonen, ykkönen, ammuttako vai otitteko tulta? Peikkäri kakkonen otti tulta ja komentaja nyt tätä Espassa. No niin, eli ne otti tulta. Easy 1, Peikkäri 1. Easy 1, lähetä. Jostain sitä Roomea 1 eteläsuunnasta ammuttiin, kakkosesta kuoli komentaja. Ei nyt ole havainto, että mitä sieltä on tulossa. Kuitte, me sviipataan nyt jalkaväellä tää Mike 5 Romeo väli ja katsotaan lisäksi se Mike 4 nytte. Toinen. Ampuja ainakin pois. Va. Takan liikettä. Jalkaatti. Lataa HE. HE. Ammu 1 HE sinne sen vasemman palavan vaunun taakse sinne seinään. Lataa AAP. AAP. Ei oo vielä AAP menossa. Easy 1, Baker 1. Lähetä. Kaksi vihollisen puolitilaa vaunua tuhottu Romeo 1 itään 200. Romeo 1 itään 200, kaksi puolitilaa vaunua tuhottu kuitti.
Herra kysymys, jos sieltä tulee lännestä porukkaan me silmeisiin, niin... Tällä hetkellä negatiivi. Vaan olet tiedoksi omia nytten Mike Nelosen ympäristössä ja vihollista seassa. Koitte omia, omia ja vihollista kirkolla. Mä saan. Mies, eli siinä on omia ja vihollista. Ja oma sininen partio puskee nyt sitä Mike Pitos Romeo 1 väliä teidän luokse. Eli jos ei tule suoraan tietä pitkin tuolta missä pallaan on, niin sitten PIDn ampumista. Kuite roka. Kuka pitää tähystystä nyt tuolla lännen suuntaan? Ei minkään. Hyvä. Mitään pahaa ei ole koskaan tapahtunut kuollossa. Elä lännestä ei ikinä tuu vihollista. Ei, ne on aina tullut idea. No eikö ne sano, että länsi rintapalta ei mitään uutta. Se on tiikeri, joka tuli yli sitä kakkosesta. Kumpi vaunu meillä puski sinne tuota Romeo kakkosen? Baker kakkosen. Kuitti, pitäkää asemia siellä. Kirkosta taistellaan yhä. Baker ykkönen, mikä on teidän sijainti? Baker 1, Romeo 1, länsi 50. Kuitti, ajakaa siihen Romeo 1 keskelle sille, että katsotte sekä sinne norttiin, southiin että westiin. Piedätte sen meidän selustan kiinni, jos sieltä tulee ylläretä, saitko? Tämähän on selee. Vaan se. Tuolta talosta ammattiin. Seis. Peruut. Ja ampuja skannaa saat. No ei, mikä tuo on? Ja en ammusta. Tuomasella. Se on ehkä entinen. Joo. Ampua uudestaan, ampua kerran vielä. Ja se ei ole elämä. Se immaterialisoitu. Otetaan tääkin katsomaan, mä paikkaan sut kohta tuolla teillä vihollista North East ikkunassa, K-kolam. Lääkintä mies, Castro haavuttunut mun sijainnissa häntä kohta. Missä ikkunassa? Seis. Oi saatuna. Ne oli tästä talossa. Oma meni siitä. Joo, se oli... North Eastin puolella. Joo, se oli tuossa talossa, mihin Nonk menivät sisään. Okay. Joo, no jatka. Tääkin talo täältä. Tää mä luulen kyllä, että punainen on putsannut tän jo. Joo. Täällä ainakin on vihollista. Pääsää mulle homma, että käännä sauttiin tuo keula. Moro. Me tarvitaan apua. Joo, mennään siihen risteykseen. What's new? Nääkin nää miestä. Sellaisia täällä ei oo. No mennäänkään sitä. Nääkin tää naista. Ota vaan, ota. Okay, large amount of blood. Hello. Who would have a guess? Hunter täällä on lämäri. Tää otti
Hunteri vähän osumaan kasin. Yes. Oho, autista. Muutama ylipaas tuohon Thompson. Ja vaan silmät tuolla ikkunalla, okay. Ettei sieltä kukaan ammu sua. Sitten vielä vähän lisää. Oret sininen, seuraavaksi no. Me lähdetään tuonne vasemmalle sitten kirkolle regrouppaamaan. Mikko senkin se hunteri tässä vielä? Mä otin granaatteja teillä. On se sun takana. Mikko sika pötköttää putken päällä. Oliko se hunteri joku vartio vielä, joku väri? Oh, rinta. Nyt on hyvä ja sit pannaan vielä verta matkalle. Pappa Jaakkimi sanoo, että yritän vähän skarpata. Sano sille setämiehelle, tuli sitten. Jees, ootas. Tashan, pitäisikö sua pistää nyt morfiinilla? No niin, mikä teidän tilanne on? Ootko valmiita jatkamaan? Joo. Aika lailla oot valmis. Selvä. Sitten tätä linjaa pitkin. Siinä, tuleeko muut muuten tätä pitkää rioa? No niin, omat pitää nyt sitä Maikkeelle kirkkoa ja toinen partio lähtee Romeo ykköseltä Eastiin siivuttaa niitä viimeisiä taloja siitä sinne Romeo kakkosta kohti. Se on joo, vieläkin vasemia. Täysillä ja kokeilusta speakeriin ja korvalle, mutta en mä kuule sieltä mitään, vaikka sä puhutkin, niin ei sieltä tule mitään. Joo. No tilanne on, että omia on kirkolla. Omaa tahti siihen voimaan Eastiin Romeo kakkosta kohti. Tämä on viimeisiä taloja, mitkä on tässä kylän pohjoispäädössä. Päker 2, Päker 1. Kakkor. Tilan. Romeo kakkosesta Northwestiin 100. Jaa, kuitti. Mä istutan Romeo ykkösen päällä, jos kannattaa saattaa. Edespöliseen. Niin pelistä oli. Tähän perkele se on. Pöli se muuten oikeesti. Tien oikean reunalla vaunu eteen hitaasti mars. Onhan sulla AP putkassa. Oh. Mulla on myös HVS. Vaunu! Tulta. Se elää vielä. Päikin yks tiedottaa vihollisen tiikeri. Roome yks out. Baker 2, menkää avuksi, iskekää kylkeen. Tiikeri tuhottu jalkaa. Vasemmalla. Selvä kuitti, eipä sitten mitään. Hyvä, ampuja ajatto. Oikea reunaa ja sitten seis. Vaunu seis. Oh, vaunu taakse. Otetaan AT:tä tuolla kello 1 rakennuksen takaa. Jotakin kevyyttä kuullaan tulee kohti, mutta niin kautta ei voi ampua. Joo, ei mitään havaintoa. Saiko ryke? Hei, vaunu on edes! Ohoho! Jes! Hyvä. Peikka ykkönen vielä OK. Etelästä tuhottu 2 tiikeriä, toinen mahdollisesti jalkatti miehistä. Ykkönen OK, etelästä tuhottu 2 tiikeriä, toinen mahdollisesti jalkatti, toinen täysin tuhottu. Vaunu seis. Ilmeisesti me ollaan OK. Ei otettu. No ei keula peltiin, kun olisi jotakin pikkuruskaa. Hyvä, otetaan sille, että ohjat tuohon tie oikeaan. West! Suora West, käännä West! Vaunun perä näkyy. Missä? Vasen puoli tie. Laisten katkeisi jo. Joo, se taas päästä rakennuksen taa. Ajan West hitaasti eteen. Becker 1 tiedottaa Westissä. Romeo 1 Westin 200 mäen päällä oli vihollisen vaunu hävissä kyvistä. Eli ykkönen suojaa nyt Westiä.
Pointti kakkonen menee avuksi sinne. Jopa se North Entryn tai South Entryn kautta koukkua, sen mukaan mitä maasto sallii. Jalkaväkeä ei tarvii enää suojata, kylähän meidän halus. Kakkonen Mars vasempa. Suora. Tuossa urasta se pakeni jonnekin. Ykkönen on nyt Mike-alueelle, mä oon jahistet tästä vihollisen vaan. Roomio ykkösellä liikenne. Märkö ajaja jäljet maassa. Se tuli tästä läpi. Hitaas. Oma jalkaväki edessä. On siis. Vihollisi oikea. Oma vaunu edessä. Hyvä, se tuhottu. Vaunu on tuhottu. Onko siellä oman vaunun takana niin mahdollisesti vihollinen? Omia. Sen takana? Hei, joku ampui isot tohon noin tiikeri. Joo, se oli toi Becker. Kyllä vaunu on havaintoja enempää kuin toi yksi. Se tuli tuolta oikealta jostain. Etelästä. Käännä west. Keula west. Meillä on... se on jalkaväkeä. Se on jalkaväkeä, täytyy ampua pasukaa. Vaunun luota pois, vaunu kääntyy. Mihin suuntaan? Ja käännä keilu west. Ja vaan eteen Mars ajettaa on siltä vähän alussa west. Baker 2, easy. Kakkonen. Ajappa tohon Romeo 2 risteykseen ja vaikuta tonne Southiin, sieltä tuli vihollisen jivetä. Pettän hetki tätä. Kakkonen. Vissiinkin Mike kutosen suunnilla. Oikeastaan peruuta sen verran, että minä annan tuonne saltti, eli hitaasti peruuta. Ja 5 metriä vielä. Peruuta. 6. Baker 2, mä laitan sen omaa JV:n nyt vyöryttää sinne salttiin, eli tuette niitä. Menkää vaan mukaan, ne toimii lähisuojana. Ja oikeastaan nuo muut lähti saa. Baker 1 easy, vieläkö se vihollisen vaunukurkki sillä westissä vai oliko se tuo äskeinen? Se oli tuo äskeinen, se on tuhottu. Koitteko mitään muuta kontaktia? Ei oo mitään kontaktia. No selvä, me asetutaan sulle lähisuojaksi tähän. Eli punainen vaunu lähisuojaksi, 360. Armi kai toista. Vaunun lähisuojaksi tähän risteykseen. Punainen lähisuojaksi tässä, huuto etäisyydellä kaikki. No niin, meillä on omaa ryhmä on ympärillä. Älkää olko piipu etupuolella, jos se joutuu ampumaan. Sano Johnny ja pyörii mun piipun. Kyllä. Etupuolella. Thompsonissa yksi. Oli sillä saksalaisella siellä tornissa ne joku tarkka ampuu. Mä arvelin sillä olisi turvallista pitää komeita paikkaa, mutta ei näkään jää. Se oli lähellä. Saksalaisen repu edes jostain täällä. Minkä? Saksalaisen repu löytös täältä. No. Army guy. Kerro. Saako luvaa käydä hakemassa kuorma-auto tänne, että saadaan täydennys? Joo, saa. Käy vaan.
Hunteri, ota ryhmän toistaiseksi tästä ja... Ajoneuvo. Ajoneuvo. Vaanu ettei hitaasti ampuja skannassille saatti, saat sit tulle kontra. Vasemmalla. Ei oo ajoneuvo. Ei oo ajoneuvo jalkalla. Vasest. Saatta viis taakse, jos halutaan tähän oikein uro. MG-autoja. Ja ota perut hitaasti. Ja... seis. Sain. Älkää kurkiko. Tuohon ikkunaan MG-äijä. Baker kakkosella kontakti Eastiin, 2 half track. Vasen. Korjaan 3. Vaunut taakse Mars, rykeävissä ja laavattuna. Mä voin koetaa antaa ensin. Mars 6! Yks half track pääs ohitte sinne proomion päin. Ei pysty dragaamaan. Harmi kai minne. Mä annan pandakesiä. Vihollisia kirkolla. Rykee menossa pandake. Suojataan edelleen sitä vaunua, annetaan sen vaikuttaa. Joni maissa täällä. Makaukko nää mankas. Tasaakko nää ketään kiinni? Ei toimi pitkä mulla. Kuitaatan, sori. Okei, omia tulee. Joo, siinä on uudet niitä vihollista kirkolla. Onko se kirkko siivossa vihollista? Baker kakkosen komentaja kuoli taas. Se on kuule kukkaan. Juokse takaisin vaunulle. Kyllä sydän hakka ja paine on hyvä. Vähän menetti verta no, sitä sohtoa. Rykeä tajuissa on tällä vaunussa siellä. Loistavaa. Ryke lännessä oli kontakti Baker 2, ilmeisesti ottaa Baker 2 komentoja näkyy pötkättävän luukussa, sinne voisi huutaa lämäriä. Joo, se on transpista tulossa. Okay. Ja siellä oli tosiaan joku half-track jalkautti tonne itään. Half-track jalkautti itään, joo. Se half-track itessä on tuhottu ja Baker 2 pitää nyt sinne itään jollakin vahvuudella. No niin, hyvä. Pettää myös tuota tuonne. Tää on tyhjä. Eikö nää nähä yhtä, että mistä päin sulla on haavoitettu? Sehän... Ah. Kuka tässä on maissa? Ryge? Joo. Ei kun Rasti. Kirkkoja ympäristö tyhjä. Vuotaa. Rasti saattoi jäädä telaa alle tossa, kun otettiin irti. Joo, ei mitään. Se on. Kukaan ei nähnyt. Mä olin kuulevina jotakin, että Rasti jäi alle siinä vaiheessa, kun me mentiin taakse. No, siinä oli tilaan. Paikka. Ei ollut suojatieltä. Joo, ei siinä kannattaa pieni hajurako pitää. Jääkö se armikainu alle? Vieläkö on kontakteja? Ei jää. Armikai, no niin. Meillä ei näyttää. Vissiin kastori ihan kiinni meissä ryttenkaan. Kyllä näyttää pohtaalta, niin otetaan siihen kirkolle varmaan debriefing. Joo, siinä on joku lääkintä käydä. Koitteli homma ohi, kirkolle debriefing. Olikin omi tuossa ihan vasemmassa siinusta on vaunut vieressä. Sitten tuota... Vaunut jalkautuus. Mä otan torniketin vasen käsi. Sammuta vaunuja jalkat. Se on kuollut jo jonkin aikaa sitten. Vasen jalkatornikitti. Ja jalkautus. Tota on menehtynyt. Joo, se on menehtynyt. Tota no niin, hyvä sitten. Kirkolle mars. Mitä sille kävi? Mikälainen on? Auton, eikö se vaunun alla? Nyt, eikä jää. Matan sen pasuk. Se ei se vaunun vieressä, mutta jäi alle silti. Joo, kirkolla on debri. Sinkoon ei ole. Tehtävä suoria. Niin, mutta se meidän respawnista ei viity tänne tuonne. Joo, mutta ei se voi mitään. Ammuksia ainakin. Nari komentaja, jolla oli tota niin luukku auki ja sitä ammuttiin päähän. Yes, debrief kirkolla. Sininen, otetaan tuonne Saudi East puolelle. Onko tää tässä vai mitä? Tehtävä on ohi. Rauha. Joo? Jaa, onko? Eikö nyt vielä? Kyllä. Eiköhän tässä ollut jo ihan tarpeeksi ryynäämistä. Hei! Saudi East life! Mitä? Alright. Ai nyt on ohi. Voitto sikari. Nyt saa polttaa, joo. Mä pistin sikarin sun reppuun. Just päästi vahti. Jotkut vasta joinas ja sai kaiken toimii ja kuule.
Nopeat syöntää. No, ensi kertaa vasta varten valaaminen. Teillä kirkolla oli niin kauhean mähinä, että mä tuosta oven suusta katsoin, että katsoppa, teillä on omia ja joku ampui minut sen. Se ei tarkoita, että se on vihollisia. Täällä ei yhtään ruumista tällä kirkossa. Niin, niin. Siellä on muuten Jumala. Puhasta. Onpa kyllä puhas kirkko. Kuka käytti liekinheitit? Ei ole kuin hylsyjä vain. Teillä oli varmaan 10 vihollisen ruumista. Varmaan Mikko. Mitäs tässä sitten? Eipä siinä. Joko me aloitellaan debriefit. Tilanne rauhoittuu. Pistä jelli päälle ensinnäkin, ei kuulu mitään. Ei kuulu Danny mitään. Ei, sulla on whisperi päällä. Mitä helvettiä? Tai vaan paskana. No niin. No, troska on tuolla ylhäällä. Kuuletko troska meitä? Missä vitossa? Kuulee. Joo, hyvä. Helvetti teitä on paljon ja helvetti tämä meni äkkiä. Uusille tietoksille tämä oli siis testitehtävä ensi arvalonien varten ja hyvä, että testattiin, koska tässä on aivan liian vähän ammuttavaa, eikö niin? Kyllä. Kyllä. Ei, tämä asia saattoi tietysti vaikuttaa tuo meidän suunnitelma, joka oli jälleen kerran tämä, että meillä oikeasti oli se alue hallussa sitten, kun se alue oli hallussa. Että kyllähän sä niitä, jos ne olisi päässyt jalkauttamaan kaikki ne vahvistukset, mitä sä lähetit, ja ne vihollisen vaunujen lähestymisiä ei oltaisi huomattu, niin tähän olisi ollut ihan eri tehtävä. Että ihan niin kuin ensimmäisenä en välttämättä niin kuin hyppäisi ihan hirveästi säätämään kuitenkaan. Joo, pakko myöntää, että teidän niin plani alku ja lähestyminen meni ihan nappiin varmasti. Että täällä olisi oikeasti 50 vihollista valmiiksi laitettuna, ja sitten mä pistin vielä lisää, kun mä huomasin, että tämä meni aivan liian nopeasti tämä tehtävä. Porukka murhaa täällä. Minä en nähnyt yhtä, mutta 5 vihollista. Kukaan niitä tappoisi? Kaikki muut. Supreme näköjään. Niin. Joo. Kyllä niitä niin vähän tuli. Vaunien kanssa saa kans yleensä huomattavasti enemmän vihollisista. No se. Joo, kyllä. Joo, minnelle mitallisi tuosi niin paljon vaunuja. Joo, siis tehtävä oli oikeasti haastava. Siis tässä nyt auttoi se, että tämä meidän siis suunnitelma oli aika timantin kovaa. Eli siinä ei pitkään ei tarvinnut odotella niitä vahvistuksia. Tässä ei niinku ollut semmoista niinku turhaa niinku jahkaamista ja miettimistä missään vaiheessa. Kun mäkin siinä vaiheessa, kun itse kuolin, tai siinä vaiheessa, kun tuli muita tappioita, niin ne kaatuneet ties heti, että minne niiden pitää tulla. Ja sitä kautta mä sain hirveän nopeasti niistä uudestaan koppia ja sain koko ajan niinku ohjattua sitä taistelua. Ja radiolla oli helppo sitten huudella niille vaunulle, että menkää tänne, tehkää tuota. Ja saatiin pidetty myös ne selustat ja sivustat sitten turvattuna niillä. Eli tämä meni just niin kuin se suunniteltiin, eli ne ehkä vähän eri paikoista tehtiin sitä tankkien tukihommaa, eli tuosta Romeo 1-risteykseltä suoraan ammuttiin nyt sinne Southiin, Northiin, Westiin siinä, mutta se oikein hyvin toimi sille, että vaunut käytännössä suluttaa sen alueen, estää vihollisen liikkeen siinä kylässä, ja sitten jalkaväki putsaa niitä rakennuksia omaan tahtiin sitten siinä. Ja siellä oli, kun me otettiin kohtuu vähän niitä tappioita, tai sitten kun oli näin isot partiot, niin me pystyttiin hyvin niin kuin niistä yksittäisistä haavoittumisista huolimatta niin jatkaa sitä tehtävää koko ajan. Että mulla oli ainakin nyt tällä kertaa se fiilis, että se JV liikkui ihan koko ajan. Eli jos oli käsky pysähtyä, niin sitten pysähyttiin, mutta muussa tapauksessa niin se liike ei oikeastaan niin kuin pysähtynyt missään vaiheessa. Että sekin selittää Doni, että miksi tämä meni niin nopeasti. Että nämä oli vaan tosi nohevia nämä taistelijat kanssa sitten. Kyllä, tässä ei ole yhtä turhaa jahkaamista, vaan niin kuin oikeasti niin kuin painettiin päälle ja mentiin vaan läpi sitä vihollisesta niin kuin taloa kerrallaan, kunnes ne talot loppuu. Että niin kuin eri omasta toimintaa vaunulta, eri omasta toimintaa jalkaväältä ja eri omaisia yksilösuorituksia kanssa, koska ei tämä olisi mennyt näin hyvin, jos me oltaisiin siellä tasolla kompasteltu myöskään, että johtajana olen erittäin tyytyväinen tähän hommaan ja hyvin sain piettyä langat käsissä ja partiot nimenomaan toimi mukavalla tavalla sillänsä itsenäisesti, että sitten kun annoin jonkun tehtävä, että tehkää tuo ja sitten ryhmittäytykää tonne, niin löysin sen partion aina sieltä, mistä lähdin sitä ehtimään, niin hyvää toimintaa. Erityiskiitos sille saksalaiselle 8 hengen ryhmälle, jotka siihen pikkukujalle sattui tulemaan ja lasetettiin vieukon kanssa se hengiltä. Kiitoksia heille. Lähetämme kortin Itä-Saksaan. Mites hei vaunumiehistöt? Sehän toimi. Yhteistyö toimi, kun olisi silavalla pyllyä pyyhkinyt, että en minä nyt mitään isompaa. Montako vaunua tuhositte, Ryke? Montako? Joo. 3 tiikeriä.
vaan jo kaksi. Ne niitä ei lasketa, ne lasketaan vaan tiikin. Niin, niin. Nyt on meillä kolo. Vai olikohan meillä neljä? Kyllä se yksi enemmän aina. Se yksi meni puoliksi. Siis Ryke, olihan siellä sitten, muistatko he ne kaksi siellä selustossa silloin aikaisemmin? Että olihan meillä sitten viisi, jos tuolla oli neljä. Niin. Niin, ja se meidän yksi koukku, mikä tehtiin sinne länteen, niin siellähän oli tosiaan kokonainen divisiona. Joo. Jotakin viikingeistä ne huuteli, mutta ei me ehditty kuunnella. Sittenhän teillä oli semmoinen eeppinen taistelu tuossa risteyksessä, kun mä näin ensiksi, kun Iisikasi ajaa ohi, ja sitten kohta tulee satana villi tiikeri nurkan takaa, että voi vittu, nyt mä lähden tästä menemään. Tossahan se vaunu on tuossa takana. No, se oli hieno, kun lähdettiin ajamaan tuota länttä kohti. Ja sitten niin pyörittiin tornia talon nurkalla vasemmalla, niin semmoinen laukkavan tiikeri hanuri vaan vilahti semmoisen pölypilven keskellä. Sitten näkki, että ok, se meni tonne, ajatiin ajaa. Sitten katsoit, että kyllä se tästä meni, että tossa on telanjäljet ja kaatunutta aitoa. Ja sitten vaan, että no, seuraa telanjälkiä, mitä muuta tässä voi. No siinä lopussa oli hauska kohta, mutta sillä kerroinkin. Siis lähin kysyy Armigailta, että mitä me punaiset tehdään, kun me ollaan täällä kirkolla. Armigai selittää, että ne tulee takaisin kirkolle ja että kylä on meidän hallussa. Mä käydyn katsomaan, kävelen ehkä 20 metriä näin, kun täällä on niin kuin kaksi Shermania tappanut viimeistä tiikereä vastaan. Siinä oli se sitten haltuunut. Se on tilanne muuttuu. Kyllä. Akaitsi, mites toisen vaunun komento meni? Sä ainakin jossain kohtaa tipahdit ja Joo, kuoli mä kaksi kertaa ainakin, mutta eihän mennä kuin 10-15 sekuntia juosa takaisin. Ja kun mä, tuliko se joku glitchi, koska mä näin, että sä koit nostaa vaunu, mutta sitten siinä on yhtäkkiä ruumis telojalla, että tuliko joku bugi, mutta... Se muuten vaunu pomppasi, kun menin kyytiin, niin heittiköhän se ruumiin niin kuin pihalle ja sitten se vaunu. Okei, joo, hyvä. Mä pelkäsin, että kuoli siihen, niin joo. Ei, kun se aina se vaunu pomppasi, kun mä menin sinne kyytiin, kun se oli se kuollut ruumis siinä paikalla.